Meillä on unelma. Juoksemme vuonna 2017 Suomen halki Nuorgamista Helsinkiin 30 päivässä. Tarkoituksenamme on edistää rajojen rikkomista, henkistä kasvua sekä yhteenkuuluvuutta suomalaisten mielissä. Kunnioitamme juoksulla 100-vuotiaista itsenäistä Suomea. Juoksemme lasten, Suomen nuorison ja luonnon puolesta. Suomen tulevaisuuden puolesta. Lähde siis mukaamme juoksemaan tai tukemaan meitä. Lisää tietoa unelmastamme löydät sivultamme www.projektijuoksijat.fi. Tervetuloa mukaan!